käväistään ensin pääkaupungissa Meksikossa. Vaikka jalkapalloilu pistääkin maailmankirjat sekaisin tällä hetkellä vähän joka puolella, niin aina välillä tulee mieleen, että on tämä ihmisten arvomaailma vähän kummallinen. Viime yönä ehkä katsoitte, kuinka Pohjolan piskuinen Tanska voitti ensimmäisessä MM-lopputurnauspelissään Skotlannin 1-0 Reven Elkjärin pistettyä pallon häkkiin pystytolpan kautta. Se stadion, jossa Elkjär tuon voittomaalin teki, on ulkoapäin tämän näköinen. Se rakennettiin näitä kisoja varten ja sen nimi on Metsä Senta 7. Stadionin kapasiteetti on 30 000 katsojaa, mutta Tanska-ottelussa siellä oli vain turisteja, tanskalaisia ja skotteja. Paikallisilla asukkailla ei ollut varaa tulla katsomaan peliä, vaikka lipun hinta oli noin 30 markkaa. Metsä on näet yli 3 miljoonan asukkaan hökkelikaupunki, täysin lohduton näky. Siellä on leipä niin kovassa, ettei pääsylippua jalkapallootteluun ole varaa ostaa. Joten herää kysymys, mitä Netsan stadionilla tehdään MM-kisojen jälkeen. Koko kaupunki on niin lohduttoman köyhä, ettei eurooppalainen osaa edes kuvitellakaan. Mutta jalkapallolla se vaan sekoittaa ihmisten päät. Kun Meksiko voitti täällä pääkaupungin Azteca stadionilla Belgian, niin tämä maailman toiseksi suurin kaupunki hullaantui niin perusteellisesti, että se suorastaan halvaantui. Moottoritiet tukkeentuivat, kadut suljettiin ja hillitön voitonjuhla jatkui yöhön saakka. Ja tämä vain siksi, että meksikolaiset pelaajat puskivat pallon 2 kertaa maaliin belgialaisten 1 kertaa vastaan. Mitä sitten on edessä, jos Meksiko etenee oikein loppuotteluihin saakka? Silloin revetään liitoksistaan ja köyhyys unohtuu. Niin sitä vaan oltiin ensin menossa Pueblaan, mutta löytyihän se Meksikokin sieltä. Hannu-Pekka, alle 16-vuotiaiden maajoukkueemme on tänään pelannut tasan DDR:n kanssa 1-1. Oletko sinä saanut tietää, mikä on puoliaikatilanne ottelussa Ranska-Neuvostoliitto? Niin, vaikka pelipaikkakunnilla täällä on melkoisen pitkä välimatka, niin kyllä sieltä on kantautunut tieto, että se on numeroissa 0-0 tällä hetkellä. Jännitystä riittää siinä sielläkin. Nuo äänilinjan vaikeudet ovat nyt toivottavasti jo takana päin lopullisesti, mutta miten maailmanmestaruuskilpailujen järjestelyt ovat muuten sujuneet? Näin toimittajan kannalta tietysti täytyy sanoa, että täällä on melkoisessa tavallaan tiedotuspussissa, vaikka on itse täällä paikan päällä. Täällä on kyllä erittäin hyvät tietokonesysteemit, joilta voi erilaisia tietoja hakea ja niiltä muun muassa näitä avauskokoonpanoja lehtimiehet ja toimittajat innokkaasti kyselevät, mutta noin muuten, kun 9 pelipaikkaa on, niin joka paikkaan ei millään ehdi ja sellaista keskitettyä tietopalvelua tietysti kaipaisi, mistä saisi eri puolilta pelipaikkakunnilta tietoja tapahtumista, mutta noin yleensä kyllä minusta näyttää siltä, että Meksiko, kun se toisen kerran näitä maailmanmestaruuskilpailuja järjestää, pystyy myös tämän tiedotuspuolen varmasti lehtiväkeä ja toimittajia tyydyttävästi hoitamaan. Nyt kun 12 peliä on jo takana päin, niin voidaanko vetää jonkinlaisia johtopäätöksiä esimerkiksi tuomaritoiminnasta? Tuomaritoiminnassahan ennen näitä kisoja vedettiin sellainen linja, että otetaan tiukasti kaikki raakuudet ja törkeydet pois. Ja FIFA nimenomaan terotti tätä erotuomareille, että tiukka linja on pidettävä, mutta ainakin ne pelit, mitä minä olen nähnyt, niin ovat osoittaneet sen, että esimerkiksi sellaisia selviä rangaistuspotkutilanteita, joka muun muassa nähtiin Englannin ja Portugalin ottelussa, kun Butcher kaatoi portugalilaispelaaja Futren, siitä ei rangaistuspotkua vihelletty. Toisenlainen linja on sitten ollut täällä, kun tuossa argentinalaispelaajat soolasivat tilannetta. En aivan tarkasti nähnyt, mutta minun mielestäni siinä tahattomasti pelattiin argentinalaispelaajien kesken pallo toisen käteen ja siitä tuli rangaistuspotku. Tämä osoittaa ehkä
pienoista ailahtelevuutta tässä linjassa. Kiitoksia Hannu-Pekka. Joukkueet näkyvät tulevan siellä jo kentälle, joten nyt on meidän sitten aika hypätä linjoilta pois ja luovuttaa kuvaruutu kokonaan jalkapalloilulle. Joten jännittävää toista puoliaikaa sinne kotikatsomoihin.